On uusi aamu. Itse tuli se uusi aamu. On meillä täällä vielä, meilläkin täysi työ. Jos meillä vielä täällä sydän lyö, on meillä vielä aamu meille antaa. On uusi aamu. Meillä tähteillä. Siinä tähteillä. Vittu siinä se on. Helmi. Meillä tähteillä. Mulla on tähtiä. Mulla on niitä tähtiä justi. Kaikki. Me ollaan kaikki justi tähtiä. Meillä on tähtiä. Miten se meni? Meillä on tähtiä. Marja, mene uudestaan. Miten se meni? Miten se biisi meni? Meillä- Paula Koivuniemi. Jos meillä Paula vielä Koivuniemi. sydämellen työ. Meillä vielä kaikilla on tähten työ. Jos meille vielä sydän antaa senen, on uusi aamu. Hyvä Marja. On uusi aamu.